Hola. Active. Con guaranaa ja kafeiina. Hedelmästä on ne tropikaalia. Juu. Tämä on siis jonkunlainen energiajuoma. Joo. Tässä on mielestäni hedelmämehua, jos oikein joo, ymmärrän. Joo, ja espanjalainen se oli tommonen pascual valmistaa sitä. Ja tää nyt on niinku 5,3 grammaa sokkoa. Mä en oikein tiedä, että osahan niistä voi olla niistä mehuistakin. Niin. Mä en tiedä, onko tää vähän niinku, yrittääkö tää olla urheilujuoma, missä on kofeiinia? Ehkäpä. Maistamalla selvänä. Täällä on vähän liikaa. Pikkuhetki. Mitä siellä on? Täällä on jotain. No ei me niihin kuolla. Joo. Täällä on kuule kaikki saatu jo, mitä voi saada. Spookin väristä tää ainakin. Joo. Hei, tämähän on ihan tämmöstä samea mehua. Tää on itse asiassa nyt vähän niinku, kun on niitä, paljon niitä mehumaitojuomia. No sä oot ihan oikeassa. Siinä on vähän kuin siinä olisi maitoa seassa. Tää on ihan semmonen... mehua, missä olisi maitoa tilkka. Nyt tulee semmonen... Joo. On en... semmonen maidon maku siellä taustalla. Joo. Mainitaanko siinä? No ei sitä enää voi enää kääntää, mutta... No. Mä voisin sanoa tosta mausta, että... En pidä. Mä en pidä niistä maitojuomistakaan. En mäkään. Mähän en voi sietää niitä. Niin vähän niin kuin oksennuksen maku suussa olisi. Joo. Mä annan 1,5/5 tälle. Joo, sama. Ei tykkää. Joo, ei oikein. Katsotaan, juodaanko pois vai meneekö tonne. Kyllä mä sen juon, kun siinä on maksattu. Kuinka yllättävää. Yöllä herään vatsataudissa. Ihan, selvitty ihan hyvin täällä ilman mitään ongelmia. Niin sitten tämmönen tässä. Tuolla on mennyt jo kauan tuolla saaren sisäosien puolella tommosia kunnon sadepilven näköisiä. Ne ei, niin... ei täällä mitään sadepilve. Täällä paistaa joka päivä. Tää on ihan hyvä ilma, ettekö te näe. No ei se mitään, viimeisenä päivänä saa olla vähän puolipilvistä, kun tota on vähän tuossa paloimme, niin tota, ei sitten, nyt on lämmintä ja mukavaa ja leppeetä. Mm. Ei ole niin hikinen ilma enää. Joo. Jees, varmaan tästä kohta pakkaamaan ja huomenna sitten, tota, en nyt tiedä missä välissä tämäkin testi tulee ulos, mutta tämmöinen meidän... tämän päivän agenda on, että pakataan ja sitten vielä vähän partya ja sitten tota aamulla koitetaan jaksaa herätä bussi. Niin, ikävä kyllä. Voisi kyllä jäädä jonnekin. Kaikki hyvä loppuu aikanaan ja toivottavasti tämä pahakin loppuu tässä näin aika pian. Niinpä. Joo, tämmösiin. Sanoihin ja tunnelmiin. Tällaisiin. Moi moi!